running for a Thames gun game. Okay, let's go. No se oli vasta ensimmäinen. Joo. Enhän mä nyt tosissani. Sector clear. Missä? Vai menikö homolta pupupöksyyn? Ei muuta kuin kauppakirjan teko. Hei! Haluut sä turpaas? Hei, lata, nyt, noin! Oi. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Hei, anteeksi! Nämä sinä voit viedä vaikka Ossille! Mä arvasin sen. Helvetti. No joo, nää talkkarihommat, nää vastaa joskus punttisalitreeni. Asiahan on sitten sille selvä. Helvetti, homo. Taisi mennä veripäähän. Sä voit tulla sieltä jo ylös. No pakkohan munkin on nyt näyttää, että johonkin ne rajat on vedettävä. Ties vaikka se Osterilautanen olisi katettu just sulle. Anteeksi rouva. Tai niin hyväkään, että mä ansaisin ketään sun kaltaista. Eduskuntaan. Hei tyttö! Ihanaa, että sä tulit. Ettepä te kauaa pystyneet olemaan erossa. Keskiviikkona. Höpö. Asiakas. Eikä mä tullut huonoa aikaa. Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, nakki, mozzarella, kiisseliä. Haluut sä turpaas? Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. No kyllä mullakin on ylpeyteni. Täällä nyt on käynyt sillä tavalla, että tänne on... itse asiassa tukkukuorma. Naapurin rouville. Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Hei! Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin Ossin. Enkö oo oikeassa? Mitä? Häh? Ihan aiheestahan mä sanoin. No Ismo laitella tässä päivää. En ikinä. Mitäs toi tarkoitti? Ja tänään meillä on ruokana luumukiisseliä ja hei, koko lihapiivi. Mikset sä voi? No niin,